Myöhään. Niin mä. Sulla on, siellä on Kalle sulle kyllä koko tää. Mut sitten jää aika helposti unet jää liian lyhyeksi ja vähän syödään mitä syödään, niin se on aika lailla väärä, että silloin tuolla harjoittelulla ei oikeastaan niin paljon merkitystä, kun siitä ei palauduta, jos ei syödä tarpeeksi ja oikein ja levätä tarpeeksi. Eikö sulla ollut kirjoja? Missä sun kirjoja? Nyt on läpi! No mitä? Reitsi! Kalle, enää syötä! Nyt on läpi! Kalle pelaa! Mä oon eri puolella, teekö mitään? Hyppää! Terminaattori terveys.